Tervetuloa seuraamaan. Tänään minä puhun HIIT-reenistä. Nimittäin tämä on reenimuoto, josta on tehty paljon julkaistu tutkimusta ja siitä on kirjoitettu myös kirjoja, monta bestselleriä. No, tämä nyt tästä ehkä vähän liioiteltu versio, minuutin reenillä kovia tuloksia. No, toinen kirja on, jonka tunne on 3 minuutin reenillä, tai se 3 minuutin kirja aloitti. Eli jo 3 minuutin reenillä viikossa on saavutettavissa tuloksia, jos se on tietynlaista. Se käytännössä koskee tätä HIIT-treeniä. Mutta käytännössä siihen vähän pitempään kyllä yleensä menee. Mutta katsotaan. HIIT-treeni, high intensity interval training. Noista lyhenne. Ja siis siinä vedetään lyhyesti luokkaa 20 sekuntia tai 30 sekuntia ihan täysillä ja käytetään isoja lihaksia ja sitten pidetään taukoa riippuen ohjelmasta joissakin 10 sekuntia, joissakin 2 minuuttia. Ja se toistetaan se sykli 4-8 kertaa, eli niitä kovia jaksoja tulee 4-8. Minä itse teen yleensä 5 tuommoista 30 sekunnin spurttia. Tai alunperinhan tämä on jostakin juoksusprintistä. Alkuperäinen minun nimeltä ei oikein mistä juoksusta tykkää. Ja joo, jotkut tekee kuntopyörällä. Pääasiassa, että siinä käytetään isoja lihaksia. Itse käytä maastavetoa tai kyykkyä liikkeenä tuohon. Voi tehdä toki vaikka jalkaprässissä. Tuosta löydätte, kun tuon googletatte HIIT-treenin, niin paljon erilaisia variaatioita. Esimerkiksi tuo Tabata. Siitä oli alkuperäinen itse asiassa kuntopyörän päällä. Ja siinä on aika lyhyt se työsykli. Olikohan muistaakseni 10 sekuntia. En ole varma, mutta voitte googlettaa itse. Mutta siitä on paljon näitä kotijumppajuttuja tuosta Tabatasta. Mutta varmaan samanlaisiin tuloksiin näillä päästään. Tämä oli nimittäin meiltä täältä Kuopiosta, Kuopion yliopistosta tullut työ, jota kyllä uutisoitiin laajasti. Se on julkaistu tuommoisessa Scientific Reports julkaisualustassa, katsotaan sitä vielä lopuksi enemmän. Mutta tässä ottivat siis, tämä ei ole mikään, tämä HIIT-treeni ei ole mikään pelkästään huippu-urheilijoiden tekniikka, niin kuin moni voisi ajatella, vaan tässäkin ottivat treeniin sellaisia ihmisiä, jotka sairastuvat rasvamaksaa. Non-alcoholic fatty liver disease, tuo NAFLD, on tullut kaikille tutuksi. Se on nimittäin tämän meidän metabolisen terveyden pettämisen selkeä merkki. Ja kuten tässä sanovat, jopa 25% maailman ihmisistä kärsii tästä NAFLD-sairaudesta. Minä sanoisin, että tuo koskee kyllä länsimaita. Ja on tietenkin maailman yleisin maksasairaus. Tässä laittavat tätä sairastavia toisen ryhmä tekemään HIIT-treeniä ja toinen ryhmä ei tehnyt mitään, jatko entisellä mallilla. Ja sitä HIIT-treeniä tehdään luokkaa yleensä kerran viikkoon. Joskus jos on hyviä reenejä, niin niitä tehdään tiheämmin. Mutta tässä huomattavat tulokset 3 kuukauden seurannassa 12 viikkoa. Tämä on täysin yhtenevä, mitä tuosta aikaisemmin tiedetään. Sinänsä tämä oli HIIT-treenistä jo tiedetty vuosia, että no, pienesi menee glukoosipitoisuutta erittäin hyvää. Pienentää myötäröympärystä. Tämä nimenomaan iskee sinne sisäelinrasvaan, sinne metabolisesti sairaaseen rasvaan. Ja tässäkin tämä nähtiin. Ja tietenkin lisäsi myös suorituskykyä huomattavasti. Tässä oli mielenkiintoista tässä työssä, että tämä kannattaa laittaa tuon linkkeihin, vaikka lukea kokonaan. Tässä mittasivat paljon eri muuttujia, jotka voisi liittyä tähän metabolisen terveyden parantumiseen, joihin minä olen itse
itse paljon perehtynyt. Ottivat verinäytteet, virtsanäytteet, keräsivät jopa ulostenäytteitä. Viime aikoina on paljon puhuttu siitä, että meidän suolistobakteeri flora määrää paljon meidän terveyttä. Nimittäin näille, jotka tekivät tätä hiitreeniä, suoliston bakteeri flora näytti muuttuvan parempaan suuntaan. Eli se, että meillä on suolistossa hyviä bakteereita, ei olekaan ehkä syy, vaan seuraus hyvistä elintavoista. Taas jos meidän metabolinen terveys heikkenee, niin myös meidän bakteeriflora huononee. Eli tämä vastaisi siihen kysymykseen, että kumpiko on syy tai seuraus, kun nähdään, että metabolisessa sairaalla on tietynlainen suoliston bakteeriflora. No sitten tässä yksi, mikä kiinnostaa toinen, että tuo hiitreeni on hyvin vahva kasvustimulus lihaksille. Se käskee lihaksille, että kasvu. No tässä tutkimuksessa ei tehty DEXA-mittauksella lihaksen määrän mittausta, mutta kun tehtiin noita kudosbiopsioita, niin katsokaapa, tuolla reeniryhmässä tuo leusiini nousi reilusti verrattuna toiseen ryhmään. Ja siitä olen aiemmin puhunut muun muassa leusiinikynnyksestä. Jos elimistössä leusiini alkaa lähtemään käyttöön, niin se tarkoittaa, että lihaksia tehdään käytännössä enemmän. Eli kyllä tämä sopii siihen, mitä aiemmin todettu. Hienoa, että tämä työ myös huomattiin uutisoinnissa. Tätä maailmalla aika paljon uutisoitiin. Tässä yksi niistä uutisista. Katsotaan yhtä toista työtä, joka on itse asiassa australialainen työ, mutta tähän tutkimukseen esimerkiksi osallistunut sekä Polar ja biosignaalien analyysi oli käytetty Kuopion yliopisto-ohjelmia. Eli suomalaiset on kovia näihin biosignaalien analyysissä ja suomalaiset on aika hyviä liikuntalääketieteessä. Jopa maapallon toisella puolella Australiassa tarvitaan meidän tekemiä menetelmiä. Ai niin, mennään taas asiaan. Tämä tutkimus koski siis rintasyövästä selviytyjiä. Ongelma rintasyövähoitojen jälkeen on, että nämä hoidot tekee sitä, että sairastuttaa ihmistä metabolisesti. Tulee rasva maksaa, rasva alkaa kertyä väärään paikkaan ynnä muuta. Ja sitten tulee tosi iso esimerkiksi verisuonisairauksien riski sitä kautta. Ja tätä on pyritty hoitamaan sitten monenlaisia juttuja kokeiltu. Ja siitä on saatu hyviä tuloksia esimerkiksi ketotietillä. No, toki näyttänyt toimimaan pelkästään syömisen rajoittaminen, kalorien rajoitus myös tuossa rintasyöpähoitajan yhteydessä. Mutta sitten yksi mielenkiintoinen näyttää toimivan myös hiitreeni tässäkin. Tämä oli aika lailla pilottitutkimus tässä, mutta tämäkin osoitti, että tässä saatiin niitä metabolisen terveyden ongelmia vähenemään tällä hiitreenillä. Tämä on tärkeä asia yrittää saada rintasyövästä selviytyneille tai hoitajien yhteyteen sellaisia juttuja, jotka vähentävät tämän metabolista ongelmaa, koska verisuonisairaudet on suurin kuolinsyy rintasyövästä selviytyjillä. Eli se tekee hankalaa verisuonitautiriskiä. Minä kokosin noista erilaisista tutkimuksista yhteenvetoon tian, että mitä hyötyä tuosta hiitreenistä tuli. No yksi selkein oli tuo, että myötärön ympärys kapenee. Eli sillä lähtee itse asiassa vielä sitä sisäelinrasvaa pois. Minä itse asiassa vasta testasin itselleni. Luokkaa 6 viikkoa tein hiitreeniä viikoittain, kerran viikossa. Ja käytin siihen kyykkyjä tai maastavetoja, lokkaa 30 sekuntia täysillä
ja minuutin tauko tai puolen minuutin tauko. Ja itse asiassa minun myötärö oli kyllä eilen tarkasti kaventunut 2 senttiä. Ja mitään ruokavalion muutoksia tähän ei liittynyt. Ja no, paino ei ollut muuttunut. Yleensäkin se harhaluulo, että liikunnalla paino kovin paljon muuttuisi, niin no toisaalta ehkä se tuli lihaksia lisää, mutta ei minulla tarkoituskaan ollut laihuttaa, mutta se, että pelkällä liikunnalla laihuttaminen vähän niin kuin myytti kyllä. Jos olet kouralliseen sipsejä, niin sitä viettää jossain juoksumatolla tunnin ennen kuin ne kuluttaa, eli syömällä kyllä hyvin nopeasti kompensoi se, mitä liikunnalla saavuttaa painon pudotuksen suhteen. Mutta joka tapauksessa tällä saadaan tuota rasvan jakautumista paremmaksi. Meillä nimenomaan ongelma tämä, että rasva kertyy keskivartaloon, jossa se on vaarallista. Ja meidän alarajojen lihakset surkastuvat. Ja nimenomaan tähän liittyy tämä hiitreenin hyötymys. Se on vahva signaali. Siitä on tehty myös lihasbiopsia töitä alarajoista otettu pakaralihaksesta tai reisilihaksesta biopsia. Ja niissä on nähty, että lihassynteesi käynnistyy hyvin voimakkaana tämän hiitreenin jälkeen. No, tietenkin tämä liittyy tähän insuliiniresistenssiin, josta olen paljon puhunut. Se insuliiniresistenssi vähenee, se insuliini alkaa vaikuttamaan paremmin, etenkin niissä lihassoluissa, ja lihakset saavat paremmin energiaa. Eli tämä kannattaa kyllä hiitreeni olla valikoimassa sellaisellakin, joka reinaa vaikka kuntosalia. Niin välillä kannattaa vaikka kuukausi tehdä viikoittain hiitreeniä. Ainakin itsellä olen huomannut erittäin hyväksi. No, tietenkin verenrasvaprofiilit noissa kaikissa parantui siinä hiitreeniryhmässä. Ja siinä oli myös sellaisia töitä, joita sitä verrattu johonkin muuhun liikuntaan. Siinä muussa liikunnassa nämä vaikutukset ei ollut läheskään niin tehokkaita. Eli tämä hiitreeni on nimenomaan sellainen täsmäase keskivartaloon kertyvää rasvaa kohtaa ja metabolista sairastumista vastaan. Ja nimenomaan tällä saadaan niitä alarajojen lihaksia myös kasvuun. Se on meidän toiseksi iso ongelma, ajatellen tätä metabolia, enkä tarkoita mitään podareita, tarkoitan ihan esimerkiksi vanhuksia. Se toimintakyky menee pääasiassa sen takia, tai useimmiten sen takia, että alarajoissa ei ole lihaksia, niin noin ei päästy pehmenemään ensin, mutta fyysinen toimintakyky useimmiten loppuu siihen, että alarajoissa ei ole voimaa. Eli tämä koskee ihan kaikkia. No sitten, kyllä, aerobinen kunto. Siihen laitan 2 nuolta. Se oli kaikissa noissa huomattavasti noussut se aerobinen kunto. Se on paljon tehokkaampi nostamaan aerobista kuntoa kuin mikä tahansa muu. Tosin jos ajatellaan tällaista aktiiviurheilijaa, niin sen treenistä luokkaa 80-90% on peruskestävyysreeniä. Eli höllätään suht matalla sykkeellä, vehetään sitä lenkkiä. Kyllä, eikä kannata kaikki hiihtäjien alkaa hiitreeniin pelkästään vaihtamaan, ei missään nimessä. Peruskestävyysreenillä on oma merkityksensä, etenkin silloin kun mennään tuolla huipputasolla, mutta etenkin sellaiselle, joka ei ole valtavasti urheilu, niin tämä hiitreeni tekee todella näkyvät vaikutukset. Sen näkee kyllä ihan mittanauhassa ja ynnä muuta. Tässä tämmöinen mielenkiintoinen yksityiskohta. Tämä oli julkaistu, tämä Kuopion yliopiston tutkimus, jota siteerasi tällaisessa Scientific Reports -julkaisualustassa. Ja tuollahan lukee Nature, ehkä kuuluisimpia biologia-alan julkaisuita. Joo, mutta tämä on vähän eri asia. Nimittäin sen kyllä omistaa sama valtava iso Springeri kuin myös tuon Nature-julkaisu. Mutta
tässä, jos joku muistelee, että tässä on jotain epäilyttävää, tämä Scientific Reports on ollut kieltämättä tapetilla. Se on uskaltanut julkaista myös sellaista tiedettä, joka ei välttämättä ole tämä valtamedian sanoman mukaista. Esimerkkinä 2019 julkaisi sellaisten tieteilijöiden artikkeli, jotka olivat sitä mieltä, että tämä maapallon lämpeneminen johtuukin auringosta. No, totta kai saivat siitä sapiskaa koko pulju. He joutuvat tietenkin se artikkeli pois vetämään. Mutta pari muuta vastaavaa sitten ovat rohkeasti tehneet. Ja minun mielestä tämä on hyvä, että ei mennä mihinkään yhden agenda juttuihin mukaan. Koska sitten se tulee pelkkiä lääketehtaiden mainoslehtisiä. Eli tieteessä pitää olla tämä sallia mielipiteet suuntaan sun toiseen, koska sitä kautta tulee kyllä kehitys. Ja kehitys loppuu siihen, kun noita mielipiteitä aletaan karsimaan. Tai sinnehän jää vaan nykyisiä keksintöjä ja patenttilääkkeitä kannattavat mielipiteet. Sitten joku kysyi minulta, että miten näitä, minkälaisella tekniikalla tein videoita. No totta kai näitä voisi kohtuullisesti kuvata myös puhelimella ja siihen vaan päälle liittää tarvittaessa kuvia sitten editointivaiheessa. Puhelin aika hyvä ääne ottaa. Puhelin on, siinä on paljon tekniikkaa, joka huolehtii siitä, että ääni tulee hyväksi. Mutta minulla on tässä tämän näköinen systeemi, niin keittiön pöydällä. Siis tämähän on mahdollista sinkkuu ihmiselle parisuhteessa olevalle. En tätä suosittele. Jos täytät keittiön pöydä tällaisella välineellä, niin siinä vaiheessa voi olla, että kohta on sitten sinkku ihminen. Eli tuolla, jotta tämä sininen tausta tulee tänne, niin täällä taustalla on tietysti vihreä tausta, että kone pystyy poimimaan. Sen takia tuolla välillä näkyy, kun en ole jaksanut säätää sitä valaistuksen suhteen, niin silloin aina tuota vihreätä näkyy tuolla hiusten rajassa, eli se tulee tuosta vihreästä taustasta. No sitten tuolla on tavallinen TRX-kytkennän mikki näkyy nyt olevan. Käytän välillä kyllä ihan tavallista USB-mikkiä, silläkin saa ihan yhtä hyvää USB-mikkiä, ei tarvitse tätä pöytää, joka tuolla on, tai äänikorttia. Se menee suoraan tietokoneeseen. Kamerana ei näy tuossa kuvassa näköjään. Oli tarkoitus laittaa sekin. On ihan tavallinen tuommoinen Sony ZV-Log halpiskamera. Ja sen takia tämä tarkennus, kuten tässä vähän testailin, niin välillä on haastavampi. Se nimittäin on hiukan ärsyttävää, jos kasvot videolla ei näy tarkkana. Sitten yllättävän paljon kuulija häirintyy. Toki osa kuuntelee videota pelkästään äänellä. Minäkin kuuntelen suurimman osa YouTube-videoista. Okei, moikka!